Moikka moi, Pepovi tässä. Haluan näyttää yhden siisteimmän uutuuden Excelissä pitkään aikaan. Nimittäin Excelin on tullut erittäin kiva toiminto, millä voit kuvista tai kuvan kaappauksesta suoraan poimia taulukoita. Tätä toimintoa voi käyttää vaikka mihin. Jos löydät netistä kuvan, missä on dataa, voit suoraan ladata sen Exceliin. Mutta mikä parempaa, mikäli näet vaikkapa videon, missä on taulukko, voit suoraan kuvan kaapata sen ja heittää sen leikepöydällä olevan sisällön sitten suoraan Exceliin, ja Excel purkaa kaiken muokattavaan muotoon, mikä tässä on nyt oleellista. Tämä toiminnallisuus on ollut Excelissä olemassa jo jonkin aikaa sen mobiiliapplikaatiossa, mutta nyt se on tullut myös varsinaiseen Exceliin. No, kun sanon nyt, se itse asiassa välttämättä kaikilla vielä ole avautunut, mutta pitäisi olla avautumassa näillä näppäimillä. Insider-käyttäjille se on nyt tässä vaiheessa. Katsotaan, miten tämä toiminnallisuus menee. Excelin kuva tuodaan näin. Esimerkiksi minulla on tällainen kuva tallennettuna työpöydälle ja haluaisin tehdä tästä käsiteltävän taulukon. Excelissä luon tätä varten työkirjan. Sen jälkeen tässä työkirjassa toimin seuraavasti. Menen tiedot eli data-välilehdelle, etsin täältä uuden kuvasta komennon. Täältä valitsen sitten kuvatiedostosta ja paikallistan äskeisen tiedoston, joka on tallennettu työpöydälleni, eli poimitusta työpöydän ja sitten tämän kyseisen kuvan. Automatiikka sen jälkeen lähtee analysoimaan tätä kuvaa ja näen sen edistymisen täällä sivussa. Analyysin valmistuttua voin lisätä tiedot joko suoraan tarkistamatta niitä, tosin yleensä kannattaa painaa tarkista-nappia, jolloin Excel näyttää, mistä kohdista se ei ole aivan varma. Esimerkiksi tässä ei ole aivan varma, onko tässä Helsinki, mutta niin kuin näkyy, se on oikein, joten painan hyväksyn nappia. Sitten esimerkiksi piste-piste-kohdat se on jättänyt tällä hetkellä tyhjäksi, mutta voin tietysti kirjoittaa tähän itse korjauksen ja sitten painaa hyväksyn nappia. Toistan tämän hyväksymisen vielä näille muille, kirjoittain puuttuvat tiedot. Lahti on myös tunnistettu oikein, mutta Excel on siinä ihan varma, hyväksyn sen ja viimeiset kaksi pistettä tuon vielä. Vahvistan lopuksi hyväksyn napilla ja olen tarkistuksen käynyt. Tämän jälkeen komennan lisää tiedot, vahvistan vielä ja tiedot tuodaan Exceliin. Huomaamme, että ihan täydellistä jälkeä ei ollut, esimerkiksi otsikot eivät menneet täysin paikalleen, joudunkin ehkä siirtelemään tästä yhdestä taulukon kohdasta tietoa vähän parempiin paikkoihin, mutta muutenhan tämä meni aika vivasti. Tätä voi käyttää myös yhdellä nopeammalla keinolla. Jos sinulla on ruudulla jokin taulukko, minkä haluat viedä tuonne, siitä voit ottaa kuvan kaappauksen ja liittää sen suoraan Exceliin näin. Tässä painan Windows Shift ja S avatakseni kuvankaappaustoiminnon ja maalaan ruudulta haluamani taulukon. Huomio, että tämä taulukko voi olla ihan missä vain, videossa, nettisivuilla tai muualla. Kun olet maalannut taulukon, voit palata Exceliin. Otetaan tänne vaikkapa tyhjä taulu, että saan tyhjään paikkaan tämä vietyä. Siirry tiedot eli data-välilehdelle ja valitse sama kuvasta optio kuin äsken, mutta komennakin sitten kuva leikepöydältä, jolloin juuri kopioimani kuva liitetään tänne ja analysoidaan. Analyysiin taas menee pieni hetki, ja jos haluan, voin taaskin lähteä läpikäymään kohtia, missä Excel ei ole varma. Tässä tapauksessa päätän luottaa Excelin kokonaan, komennan lisää tiedot, ja lisää kuitenkin. Ja näin tiedot on tuotu tänne. Kas näin. Pieniä virheitä tänne tuli, esimerkiksi yksi päivämääristä ei tullut tulkittua oikein, ja toiseen tuli vähän jotain kummallisuuksia, mutta nämä ovat juuri niitä juttuja, minkä takia tuo tarkistus pitää tuossa läpikäydä. Kuitenkin varsin hyvän näköistä jälkeä me saimme tänne tauluun tuotua. Toiminnallisuus löytyy siis tiedot välilehdellä. Mac-käyttäjillä löydät sen myös lisää välilehdellä. Sieltä löytyy tiedot kuvasta toiminto, mikä toimii täysin samalla tavalla. Voit kuitenkin syöttää sille siis kuvia joko leikepöydältäsi tai suoraan tietokoneeltasi ja Excel sylkäisee ulos taulukoita. Yleensä on järkevää tarkistaa hieman tietoja ennen kuin sietät tiedot sitten tuonne Exceliin, koska automatiikka ei välttämättä aina tunnista tekstiä oikein, varsinkin jos kuvassa on vaikkapa valokuva, jossa on sitten varjoja tai jotain muuta epämääräistä, mikä vaikeuttaa automaattista tekstin tunnistamista. Lukujen kohdalla kannattaa myös olla tarkkana, koska Excel ei voi taata 100% tunnistamista kaikkien lukutietojen kanssa. Siitä huolimatta, vaikka tarkistukset tekisikin, tämä on aika paljon nopeampaa kuin käsin naputtelu. Toivottavasti tästä vinkistä oli hyötyä. Jos opit jotain uutta ja haluat oppia uutta jatkossakin, kannattaa kanavani käydä tilaamassa. Sillä tavalla opit uusia digitaitoja joka ikinen päivä. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, jos siitä oli sinulle hyötyä. Siitä on minullekin hyötyä, nimittäin kanavani auttaa kasvamaan joka ikinen tykkäys, mitä se saa. Teit mitä teit, kiitoksia, että katsoit tämän videon. Oikein mukavaa jatkoa. Vepo kiittää ja kuittaa.